muovia täällä kertyy noin 450 tonnia vuodessa ja muovia tulee semmoinen 95 tonnia. Sitten totta kai metalli on kanssa yksi. Ne on 75 tonnia vuosittain täällä. Ja ne menee tosiaan kaikki uusiokäyttöön ja kaatopaikkajäte on nolla, voi sanoa. Jos nämä kaikki menisivät tuonne jotkut penkkaan ja kaatopaikalle ja muuta, niin se saastuttaa luontoa hirveästi. Ja tuo luonnossa liikkuminen on minulle sellainen niin kuin henkireikä, että joka vuosi meikä olen kuukauden lapisetta. Puhdas luonto ja nämä on kyllä minulle hyvin tärkeitä ja lähellä sydäntäni nämä. Ja onneksi sen takia juuri, että kun tätä lajittelua harrastetaan, niin se säilyy puhtaana kyllä. Että Lassila & Tikanoja on kiertotalouden käytännön tekijä. Joka päivä.